Mulla on tänään taas työhaastattelu. Mä en tiedä, miten nämä mun työhaastattelut osuu aina mun maideen kohdalla. Mutta joo. Tää on paikka, mihin mä oon ollut töihin jo aika pitkään. Ja sit mä kuulin, että se oli ryhmähaastattelu. Niin mä oon melkein menettänyt toivoni tän kanssa, koska ryhmähaastattelut ei oo hirveän kivoja. Mutta no. Sellaista tänään ja sit mun pitää käydä kaupassa ostamassa junan eväitä, koska mä lähden iltapäivällä kohti Kemiä. Ja mulla on Kemissä sellainen mun eka tällainen tube-keikka-juttu. Miksi sitä voi kutsua, en mä tiedä. Siis pakko myöntää, että mä oikeesti jännittää ihan sikana. Ryhmähaastattelut on vaan jotenkin niin sellaisia. Tuntuu, että aina kun hakee töitä, niin on joku, joka on parempi. Niin sit niinku ryhmähaastattelu sen oikeesti näkee, että siellä on joku, joka on parempi. Ja sit vaan niinku menettää toivon kokonaan kaikkeen. Kun mun pitäisi niinku tehdä miljoona juttua vielä ennen kuin mä lähden sinne Kemiin päin. Mutta päätin sitten, että hei, otetaan vielä työhaastattelu niinku tähän jännittämään tätä. Ja sit mulla huomennakin, mulla on Kemissä siellä tapahtumassa, mun pitäisi pitää sellainen puhe tai luento. Ja mä en ole ikinä pitänyt tubettamisesta mitään luentoa tai puhetta. Apua! Mä sen yritin eilen kirjoittaa ja tein eilen diashowta siihen. Mun pitää junassa sitä vähän vielä parannella sitten. Siellä on kuulemma kylmä, niin se on vissiin talvitakki päälle ekaa kertaa tänä vuonna. Tämä on muuten paita, mikä mulla on melkein jokaisessa työhaastattelussa. Ei ollut viimeksi, koska mä tykkäsin siitä neuleesta, mutta en mä tiedä. Tämä paita on tällainen, se on niinku casual, mutta se on kuitenkin silleen kivan näköinen. Sitä on kiva pitää sitten tollaisissa haastatteluissa. Työhaastattelu meni ihan... No, se meni miten meni. Kyllä se meni ihan hyvin. Se oli paljon rennompi kuin mitä mä odotin, koska yleensä nuo ryhmähaastattelut on aika niinku sellaisia, että siellä on jotain 10 ihmistä ja pitää yrittää mukaan puhua päälle ja kaikkea kivaa. Mut tuolla ei ollut kuin 5 tyyppiä. Kaikki oli tosi kivoi. Ja se oli sellainen niinku rento haastattelu. Mä kävin jostain junaan eväitä, mun pitäisi tehdä vielä leipiä. Sitten mä olin kaupassa, niin mulle soitti yksi rekrytointifirma, että mun pitää soittaa sinne takaisin. Ja sit mun pitää laittaa video tosta rendaamaan ja tubeen ja pakata loput tavarat. Ja tehdä miljoona muuta juttuja, mun pitäisi parin tunnin päästä lähteä. Katsotaan, miten tässä käy. Täällä on Susanna Kyrö. Hei, soitit äsken mä olin tuossa kaupassa. Joo, mulla on tässä kynä ja paperia, niin itessä moi. Joo. Joo, moi. Mulla on tiistaina työhaastattelu. Pikkasen kuumottaa, kun Haters Back Offin kakkoskausi on tullut Netflixiin tänään 10:00 ja mä en katsoa tätä. Mä niin toivon, että junassa toimii netti, koska oikeesti sit mulla olisi jotain tekemistä junassa. Mä täällä luen nyt TE-toimiston sivuilta jotain tällaista työttömän työnhakijan oikeudet ja velvollisuudet. Ja joo. Sit mä ajattelin, että koska mulla ei tässä oikein mitään oo enää hirveemmin, niin mä voisin melkein katsoa yhden jakson Haters Back Offia, koska mä oon niin odottanut sitä. Siis nämä Primarkin Makeup Eraser knockoffit on toiminut oikeasti yllättävän hyvin. Näissä vaan se, että näin lähde oikein puhtaaksi. Niin kuin tässäkin on tällaisia ihania jälkiä ja toi mun valkoinen on ihan likainen. Mutta siis kyllä nämä, niin kuin, musta tuntuu, että ne on vaan tahraantunut tuohon silleen, että kyllä nämä niin kuin puhtaat on, koska nämä on ollut pesussa. Mut näihin on vaan jäänyt jälki. En tiedä, jääkö oikeaan tuohon Makeup Eraserin kanssa, mutta
noihin on nyt ainakin jäänyt jonkin verran. Mutta joo, ajattelin, että en jaksa huolehtia hostellilla Kemissä 10 illalla, että pitää meikit käydä ottaa vielä pois, niin otan ne nyt tässä. Mulla on laukku, ruokakassi ja reppu. Eiköhän mä näillä 3 yötä pärjää. Täällä ollaan ja täällä on lunta. Hyi. Pää. Oh my god. Mä rakastan tätä kameraa. Täällä on oikeasti ihan pilkkopimeetä. Kato miten hyvin näkyy. Oo. Tosiaan mun kaveri Janita tuli mua vastaan. Thank you. Oikeasti mä en olisi ikinä osannut mun hostellille yksin. Mä oon tosiaan hostellissa nyt tän yön. Ja niin mua vähän pelottaa, että saaks mennä vielä suihkuun, kun kello on kuitenkin jo varmaan 10:30 tai enemmän. Ja mun reppu painaa ihan sikana. Joo. Kyllä musta tuntuu, että mä käyn sellaisessa pikasuihkussa. Että hostellessa vaan se, että siinä se onkin. Jee, me löydettiin tänne. Nyt on suihkussa käyty. Onneksi oli ihan tuossa vastapäätä, niin ei tarvinnut lähteä etsiä sitä. Nyt mä rupean säätää tätä mun huomista luento kautta puhe-diaesitystä vielä loppuun. Tästä puuttuu kaikki tällaiset, että mitkä tekstit mä haluan tulee ensin ja mitkä tulee niiden jälkeen ja tälleen. Ja sit mun kaveri otti Amerikasta yhteyttä, että sillä olisi tuntiaikaa, että voitaisiko me skypetellä. Niin mä rupean skypettelemaan sen kanssa vielä. Mutta joo, tässä oli tää päivä. Mä jatkan huomenna aamulla taas vlogaamista, koska huomenna on se syy, miksi mä tänne tulin. Ja mä jännittää ihan sikanaa, et saa nähdä saanko mä unta. Huomenta. Kello on vähän päälle 9. Mä tässä heräilen vielä. Mä tein taas sänkoon jotenkin. Tää oli aika huono. Tähän sikakovaa ja mä oon nukkunut vähän huonosti, mutta toivotaan, että tää päivä silti onnistuisi jotenkin. Mä lähden käymään aamu hommilla ja me varmaan syömään aamupalaa ja tälleen. Noni, kello rupee ole 11. Mulla on checkout-aika nyt 11 ja mun kaveri odottaa mua tuolla ulkona jo, joten me lähdetään istumaan johonkin, kun mun pitää olla vasta 1:30 tuolla itse tapahtumapaikalla. Mua jännittää ihan sikana. Mä oikeasti pystyn syömään aamupalaa, eikä ollenkaan, koska jännittää. Aamulla huulipunahan pääsi ihanaa. Mutta joo, lähdetään tonne ulos kylmään. Mulla on tällä hetkellä Hesessä istumassa. Mä sain vähän syötyä jotain hampparia ja ranskalaisia, mutta mä jännittää ihan sikajaa. Mä kävin just läpi ton koko mun diaesityksen ja se näyttää nyt niinku hyvälle ja mä lisäsin sinne vielä viimeiset muistiinpanot. Mutta vähän päälle tunnin päästä pitäisi lähteä sinne tapahtumapaikalle. Mä oon jännittää ihan sikana. Mä en tiedä täriseks mä, kun mulla on kylmä vai se, kun mua jännittää vai molemmat. Ja mä tajusin just, että mä oon ohin editoida. Ja mä tajusin just, että mä oon ohin meditoida aamulla. Mä en sanonut itteni niinku rauhalliseksikaan tänään. Mä toivon, että mä löydän päkkäriltä jonkun pienen nurkan, mihin mä voin mennä meditoimaan. Mä sais itteni edes jotenkin rauhalliseksi. Hii. Siellä mä oon. Jee. Oon nyt täällä, mikäli jätän paikan nimi olikaan. Valtimella 22. Just se, kiitos. Täällä päkkärillä hengällä. Mä en tiedä, uskallanko mennä katsoa kenenkään muun noita puhejuttuja, koska jännittää. Mutta joo. Diat on siellä valmiina. Kaveri istuu siinä ihan lähellä. Niin sit mä voin olla silleen, että auta, jos mä meinaan pyörtyttää jotain. Noin. Tuolla oli aika vähän porukkaa, mikä on silleen ihan hyvä. Että ei oo silleen 1000-päistä yleisöä, jolla pitäisi ruveta vetää ekaa tällaista puhekeikkaa. Mikä tää on? En mä tiedä. Luento. Kiitos.
korjaa kaikki sun salat nykyään tässä. Joo. Mulle ei toimi aivot tänään näköjään ollenkaan, että kiva mennä pitää luenta. Sitten mulle kävi niin, että mun oli siis tarkoitus, mulla on mun diaesityksessä sellaiset puhujan muistiinpanot. Ja ne oli tarkoitus näkymään siinä läppärillä ja se diaesitys menee sinne niin kuin isolle kankaalle. Eihän se niin toiminut, vaan ne puhujan muistiinpanot meni myös sinne isolle kankaalle. Nyt mä joudun käyttää mun diaesitystä ja sitten mä joudun katsoa mun puhelimesta mun muistiinpanot. Niin. Toivotaan, että tämmönen hyvin. Siellä on Annika pitämässä. Kunnan toimisto valittaa, että mä oon vaan istunut ihan teitä varten ja teidän kysymyksiä varten. Toki sitten, kun mä oon esittänyt tämän sinne. Tosiaan tuolla on pari luentoa vielä ennen mun luentoa ja avua. Mä voisin näyttää teille mun outfit for todayn. Mulla on tosiaan tällainen joku random flanneli, jonka mä ostin ikuisuus sitten Seppälästä. Sitten mulla on mun Good Enough Nathan Said-paita. Ja sitten mulla on mun akufarkut, koska mulla oli pakko olla jotain Disneyä. Ja musta tuntuu, että mä olisin ollut liian tumma, jos mulla olisi ollut mustat farkut. Ja sitten nilkkurit, koska täällä on talvi. Mun olisi pitänyt ottaa oikeasti talvikengät mukaan, koska täällä mennään liukastua koko ajan. Ja sitten hieno accessory, mun Logatupe vieras passi. Jee! Valmiina niin tehtävänä, että myös niin kuin edes vaan kuvata se ja toteuttaa se. Lähin 2014 opiskelemaan Rovaniemelle viittomakielen ohjaajaksi ja tapasin siis Mallan siellä koulussa. Ja sitten Malla tiesi, että mä teen niitä videoita, niin sitten se oli silleen, että mä voisin tulla sun jollekin videolle. Mutta sitten me jostain syystä päätettiin, että ei mä aloittaa ihan uskonnut, että miksi ei. Tämä on paras vinkki, mitä mä oon saanut tubettamiseen, eli tee videoita, tai joita sä niinku itse kattoisit, mutta myös niinku nauti niiden videoiden tekemisestä. Kiitos, ja jos on kysynyt. Moi! Jee, mun viinakriittiin tuli porukkaa! Nyt on Logatube ohi. Kiitos kaikille, jotka tuli moikkaamaan. Mä sain pienen pussin juttujakin, mitä mä voin viedä kotiin mukaan. Suomea! Niin, pienen palan Suomea täällä suklaalevyssä. Me lähdetään tästä syömään, koska me saatiin ruokaliput johonkin pizzeriaan tällaisen porukan kanssa. Ruokaa! Wuhu! Kaiken. Ja mun lähtee bussi vasta 9 illalla, kello on vähän vaille 5. Vai vähän yli, en mä muista. Mä en yhtään tiedä, mitä mä teen 4 tuntia täällä oikeastaan. Me lähdetään Roomaan syömään pizzaa. Mä oon tämmönen päivän sankarin ohjelma. Se tuonnitsysteemi. Siellä on, siellä on itse asiassa suminupastuina. Nyt on syömässä käyty ja pojat jatkoivat omille teilleen. Kello on 6 ja mulla lähtee bussi kohti Rovaniemeä vasta 9. Ja toi linja-autoasema ei ollut auki, niin mä en voi sinne mennä istumaan. Mä en halua mennä istumaan mihinkään ravintolaan tai kahvilaan, koska just söi ihan sikana. Niin mä tulin nyt rautatieasemalle katsoa, että onko tää auki. Täällä on aika autiota. Jos tää olisi auki, niin mä voisin mennä oikeastaan istua tonne sisälle ja olla niinku tekemättä mitään. Koska mä en oikeastaan tiedä kemisi mitään paikkoja. En mä tiedä, että mihin mun kannattaa mennä. Apua. Joten joo. Please ole auki. Oi, siellä on ihmisiä. Kyllä se on auki. Ihanaa, mä pääsen sisälle muutamaksi tunniksi. Yes. Okei, rupes toi rautatieasema vähän ahdistamaan, kun ei siellä ollut kuin minä ja jotain humalaisia ihmisiä. Sieltä lähti kaikki tällaiset, jotka näytti olevan selvinpäin. Niin nyt mä löysin kahvilan, joka on vielä auki. Ja se on tossa aika nurkan takana. Jos mä sinne löydän itteni. Niin mä menen sinne istuun hetkeksi aikaa. Koska mieluummin maksan jostain kaakaosta, kun menen tai istun tuolla ahdistuneena 3 tuntia.
Saatan päästä aikaisemmin rullaan. Oi vitsi. Mun kaveri on menossa Rovaniemelle Kemistä. Ja mä en literally just istu alas mun kaakaan kanssa, kun se laittoi mulle viestiä, että haluatko sä kyydin. Et sun ei tarvi 3 tuntia odottaa täällä Kemissä sun bussia. Mä pääsen aikaisemmin Rovaniemelle, oikeesti ihanaa. Kiitos Janita ja Mervi, jos tätä katsotte, koska pelastitte just mun illan. joo, nyt mä yritän löytää ne täältä jostain. Ja niin, mä jätän tän vlogin nyt tähän, koska mä lähden tosiaan Rovaniemelle ja me sovittiin Mallan kanssa, että me ei kuvata mitään siellä, koska me ei olla nähty pitkään aikaan silleen, että me ei oltais kuvattu mitään. Ja me halutaan viettää vähän kaveriaikaa nyt, joten näen ensi videon parissa. Moikka!